No niin, kylpyhuoneen remontti on matka. Se alkaa puhelinluettelon selailemisella. Sieltä löytyy rautakauppoja. Kun olette näissä muutaman viikon pörränneet, olette varmaan peruskaakelit, pytyt, kraanat löytäneet. Ja näissä hommissa on hyvä muistaa, että budjetti ja aikataulu kannattaa aina kertoa 3. No niin, tänään pääsemme aloittamaan tämän meidän kylpyhuoneen remontin. Ja ensimmäiseksi piikataan seinät. Kas näin. Ja nyrkkisääntönä näissä hommissa kannattaa muistaa, että budjetti ja aikataulu kannattaa aina kertoa 3. No niin, tässä vaiheessa remontti ja pöntön valu onkin jo varmaan kuivunut. Toivottavasti tarkistitte, että pöntön liitos sopii tekemään ne valuun. Ja näissä hommissa on hyvä muistaa, että pitää kertoa budjetti ja aikataulu aina 3. No niin, ihan itse tehty kaunis kylpyhuone on valmis. Työntekijänsä kiittää ja muutaman kuukauden uurastus palkitaan. Ei edes allaskaapista tuleva viemärin haju haittaa. Teissä itseni on hyvä tottua kestämään pientä keskeneräisyyttä ja muista kertoa budjetti ja aikataulu 3.